Lauera ja Juus Väänänen. Tervetuloa! Niin, ei ja tervetuloa minkin puolesta tänne sisälle Mekkaan tennispalatsiin. Kiva, että ollaan tänne elokuvasisuuteenkin tarvit äsken. Ja luonnollinen aihe tänään, kun täällä ollaan, on myös tämä viihteellinen maininta. Mä oon tosiaan Anu Lujanen, teatterivelityksen markkinointipäällikkö Finkinolla. Ja monella tietysti Finkinolla tarkoittaa elokuvateattereita, mutta tässä tapauksessa mä edustan juuri sisällä elokuvia. Joo, terve vaan munkin puolesta. Mä oon Juus Väänänen tuolta markkinointitoimisto Dagmarista ja toimin siellä asiakasvastaavana ja digisuunnittelijana ja jonkin sortin somespesialistina. Teatterilevityksen kanssa niin me suunnitellaan Annan kanssa sitten aina yhdessä näitä sisältöjä ja median näkyvyyttä näistä ensi-iltojen tiimoilta. Ja ollaan tosiaan aina sisäinen maahantoa ja edustetaan kolme studio Universal Paramount Skybox, ja se tarkoittaa noin esimerkiksi tänä vuonna 43 elokuvaa, hyvin erilaista sisältöä laitetaan, isoja, pienempääkin elokuvaa, ja sinänsä tosi mielenkiintoista työtä, että aina jaksaa uudestaan innostua, kun uutta sisältöä käsitellään ja mietitään, että miten uudella tavalla kohdennetaan ja löydetään niitä kiinnostuneita kuluttajia. Paljon mediaa sisältöä käyttämättäkin, ja Juuso just siinä meitä auttaa aika paljon, että Hollywood edustaa sitä sisällön ammattitaitoa, ja he voivat oppia paljon ja olen oppinut, miten he nostaa isoja ilmiöitä erilaisilla alustoilla ja Suomessa. Aina etsitään uudenlaisia tapoja tuoda tätä sisältöä esille. Elokuvamainonta siis monesti ei koeta mainontana olla, mutta siinä mielessä vähän eri asemassa kuin monet muut mainostajat. Eli meidät koetaan viihteenä ja meidän parissa halutaan viettää aikaa ja kuluttaa sitä sisältöä. Ja tehdäänkin paljon eri toimialojen kanssa yhteistyötä. Eli elokuvayhteistyö voi tarjota sitä ajankohtaista ja uudenlaista tapaa, että lähestyy sitä teidän kuluttajia. Mielenkiintoista yhteistyötä tehdään jatkuvasti erilaisten toimialojen kanssa. Ja nyt tänään me käsitellään pari elokuvaa. Eli on vähän isompi ilmiö, kävelyt ja sitten pienempi tämmöinen vaikuttajalähtöinen konsepti, missä me tehtiin Straight Outta Compton. Ja mennään kätilöiden pariin. Ei. Hyvä olla tässä. Lähtökohtana oli se, että itse myös oli ykkönen ja kakkonen. Näin oli kaikki tehnyt 200-300 000 kävijän. Ja lähdettiin siitä olettamuksesta, että kätilöt pitäisi tehdä se 300 000 kävijää myöskin vähintään. Tuosta vielä tuohon palatakseni, että meillä oli haastani tosiaan, että heinäkuussa ensiltä, niin Suomihan on silloin aika liike kannalla, ja sitten meillä oli kohderyhmä kuitenkin aika moni ulottein, että meillä oli lapsiperheet ja sitten oli nuoret teinit ja vähän vanhemmat aikuiset, niin tarkoitus oli aika moni kolmio, niitä pääsi sitten avaamaan tavoitetta. Joo, ja itse asiassa vähän entavalla lähestyttiin kuin aikaisempien kanssa, että ne nuorten aikuisten katsominen originaaliversiossa, se ei dubatussa versiossa on noussut, ja tässä eka kertaa lähestyttiin myös heitä englanninkielisellä mainonnalla. Ja tietysti lähtökohta oli siis se 2013 edellinen, joka on ollut, ja Hollywood lähestyy ilmiöitä monella eri alustaa, eli tässä on digitaalinen viihdepläjäys, kun lähestytään kuluttaa monelta eri taholta. Tässä on tilanne siis 2013 jälkeen. Eli oli jo isoja mobiilipeli-downloadeja ihan hurjia määriä, ja kännykkäsisältö oli noussut ykkösesti tinkittäin uuden leffan myötä, se taas nousi ja taas tuotti kaikille eri alustoille uutta sisältöä. Ja esimerkiksi tämä fanien tuottama saitti oli yksi tosi mielenkiintoinen, että oli kukkikakkua ja pikoja ja vaikka mitä haluttiin sitten itsekin tuottaa tämän ympärillä. Kyllä. Lähdettiin sitä mediamiksiä. Suunnittelija oli kuitenkin kyseessä valtakunnallinen elokuva. Ja näemme perustikirjassin hyvät. Meillä oli nämä perinteiset TV mukana ja radio, mutta sitten
painotettiin ehdottomasti mobiiliin ja siellä someen ja sitten kokeiltiin myös Suomessa ensimmäistä joukossa viime kesänä digitaalista ulkomainontaa. Mobiilissa niin tietenkin nämä Facebook ja YouTube oli vahvassa roolissa, mutta sitten mobiiliaplikaatiot näiden nuorten teinien keskuudessa, että siellä mentiin tämmöisellä AdMob-ratkaisuilla ja näyttiin sitten erinäköisissä mobiiliaplikaatioissa ja sen lisäksi vielä niin oli heinäkuun kyseessä, niin mentiin myös tämmöisen IS-supersäähän, mikä on aika suosittu palvelu ja näissä muun muassa meidän kohtaamispisteet. Näin tehtiin ja Universal oli erityisesti tosi tyytyväinen, koska tehtiin kaikkien aikojen ennätys, eli eniten kohdattu TV-elokuvaa edelleen tänä päivänäkin. Eli tavoite oli 4%. Eli tämä oli tosi hauska keski, ja lisää näitä keltaisia juustomaksun näköisiä hahmoja on tulossa lisää. Sitten mennään vähän pienempään keissiin. Aina ei ole niin selvä heidän kohdalla, että tuodaan kantaalle elokuva. Ja oli tämmöinen elokuva Square Company, joka kertoi Edadioen rähtihistorian syklystä. Ja vaikka mä tiedän, että rähti Suomessa on tosi isoja nousumassa ja kiinnostaa, niin se ei ollut niin helposti argumentoitu, koska aikaisempi keissien oli vaan 8 Mile musiikkielokuvista. Ne ei ole aina tehneet hyvin Suomessa ja haluttiin jotain pohjalle, joten lähdettiin sitten ihan rohkeasti kysymään kuluttajilta, että no, mitä tehdään, että suoraan kankaalle ei ollut kaupallisia perusteita tehtaan toimista kankaalle. Laitettiin tiedot, kysyttiin halutaanko nähdä Suomessa ja pani vastasi. Hashtag we want Compton. Eli aika hyvin ensin huomattiin, että media nosti sitä esille, mutta oltiin aika reagoivia siinä mielessä, että me myös heitettiin vähän kuin löylyä kiukaalle. Eli löydettiin vaikuttajat ja sillä medioita sieltä, ja lähdettiin heidän kanssa ihan keskustelemaan. Kurja kannanottaja oli täällä ympärillä. Ja tehtiin lähinnä rekordin kanssa yhteistyötä, että he tietysti tässä edustaa niitä vaikuttajia. Ja paljon oli yleisö omaa tuottamaa sisältöä, mikä oli ihan mielettömän kiva nähdä. Luovuutta käytettiin. Tässä näkyy vähän lisää. Ja se oli pakko sitten tuoda kankaalle. Pihjaan asiakaspalaute täyttyi ja saa itse päivämäärä. Tuotettiin siitäkin aikaisemmin kustannusta ja lasten videoa ja lähti sielläkin hakemaan mainontaa. Leipan budjetti oli todella pieni, koska estimaatikki oli aika pieni. Mutta lopputulokset sitten tämmöisellä vaikuttaja historian puolesta pitää tuoda kankaalle monta tuhatta osallistujaa siihen. Ja sitten tietysti tehtiin myös hyvin mainontaa sen ympärille. Kyllä. Meillä on rajattu budjetti, niin kohdistaminen tämä digitaalisuus nykyään mahdollistaa niin paljon varsinkin tuolla somekanavissa, niin oli tosi herkullista tälle itsekin nuorena rätti fanina NWA-tikin kuunnelleena, niin esimerkiksi Facebookissa lähti hakemaan niitä niinku mielenkiinnon kohteita, että kenelle me tällä rajatulla budjetilla kohdistetaan ja varmistaa se, että varmasti nämä fanit ja sitten näistä artisteista kiinnostuneet, niin rahoituu sitten elokuvateatterin katsomaan tätä elokuvaa. Ja siellä tämän NWA:n lisäksi kohdistettiin tietenkin artistinimillä ja sitten suomalaisia ykkösnimi rap-artisteja tehtiin omia kohdennuksia heille ja heistä pitäville. Ja sen lisäksi sitten tuolla maailmalla tämmöistä samaa rap-genre-musiikkia edustavia rap-artisteita kohdennettiin sitten. Ja saatiin todella hyvät tulokset siitä, että meidän datapankin benchmarkkeihin verrattuna 3 kertaa edullisempaa oli kaikki mainita, mitä somessa tehtiin. Tämä oli todella kiinnostavaa sisältöä. Joo, ihan ansaitun puolella, että se hashtag sitten juot kohta nousi sinne twiittilistoille ja pystyttiin mittaan, että monet monta 100 000 silmäparia näki sen, niin joskus se vaatii vaan tämmöistä pientä luovuutta ja innokkuutta, että halutaan tehdä asioita. Et tulokset ei nyt niin kuin käpyreihin verrattuna ole mitään niin kuin huikeita.
tavoite liittyi ja meidän kannalta se oli kannattava toivottavaa. Se on oikeastaan meidän mielenkiintoinen keissi, ja mä vielä tähän lopuksi kiisaisin, että tehdään paljon elokuvayhteistyötä ja ollaan tuomassa 2017 suurella kansallisylpeydellä Tomo Finan elokuvaa helmikuussa. Ja siihen siis etsitään kumppaneita, joista salista löytyy brändejä, että haluaa lähteä rakentamaan seuraavaa ilmiötä, jota saattaa yhdessä. Välillä vaatii rohkeita pitävää. Hei, kiitos meidän puolesta tosi paljon. Nautitaan. Kiitos. Varmaan apeet. Lähettää käydä mikkiä tuosta. Lupas tuosta. Jos ei saataisi sulle kyllä, otettiin samanlainen housu, niin sä voit ryhtyä ehkä kumppaniksi. Hieno keissi esimerkiksi toi NBA tavallaan niin kuin homma. Kuinka paljon te teette niin kuin kysymällä yleisöltä? No tosi harvoin, ja itse asiassa mehän jännitettiin tätä, että tämä voi mennä niin kuin suuntaan tai toiseen. Ihan näin suoraan, että kysytään suoraan, kun Valkokankaalin tämä meidän kohdalla ensimmäinen. Ja en nyt ihan muista, että olisi kilpailijatkaan tehneet, mutta sitten pienempiä ehkä osallistumisia tehdään markkinointiin. Mutta tämä oli meidän kannalta hurja kokeilu, joka sitten annosti. Näytti hyvältä, mäkin kävin katsomassa. Kiitos.